Ei saa jäädä tulee makaamaan! Eteenpäin! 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 Ei saa pysähtyä! Kiväärit asemaan! Eteenpäin! Eteenpäin! Tulta munille! Tulta munille! Pojat, kyllä te nyt olette erehtyneet. Ei sotaa näin käydä. Siellä on naapurissa jo pojat asemissa. Mennäänpäs mokomaan suon yli, että heilahtaa. Koitetaan uudelleen vännekin. Kyllä se lähtee. Hakkaa päälle, pohjan poika! Liikkeelle! No niin, liikkeelle sieltä! Hakkaa päälle, pohjan poika! Hakkaa päälle! Hakkaa päälle, pohjan poika! Eikä yhtä ryssänuri. Ei yhtä ainoa. Mä kattosin kun tultiin. Jatketaan eteenpäin. Hei! On täällä ainakin yksi kyrmyllä. Heille täällä paljon kaverista välittää. Siihen on jätetty ryömi. Jumalauta. Hallo. Sanohan, onko se ryssä helvetissä kylyyn? Mitä siellä on? Näytäs. Nämä ne on meo. Mä tänne näin. Mikä tämä on? Konekin. Mikä perkele toi tattari liuhuparta oikein on? Leeniä se on. Niin on vinun silmä, että näkee keskiviikkona molemmat sunnuntai. Tuolla juokse! Rukivär! Toi! Rukivär! Katsokaa, ettei sillä ole kavereita. Lukkikaa taskut. Eikö se näyttää olevan Suurvallankin pehkeli? Tavaritsia! Onko muita? Ponimai? Onko sulla räättänyt meittiä itsesi? Ei tämä ole sen lajin miehiä. Mikähän tuon päältä päin? Vanja poika, rastui. Vietävä komento paikalla. Kuka lähtee? Kyllä minä lähden. Taputa tuon suuntaan. Ne menee. Mitä se teki? Kuoli.
Yrittikö se karkuun? Yritti. Ei se olisi ollut tarpeellista, ei se ollut sellainen miehiä. Roko niitä lajittelemaan. Se ampui sen takapäin. Se mihinkä karata yrittänyt. Takkaa näin. Parempi on takapäin kuin edestä. Helpommalla se pääsi rupea poraamaan saatana. Ampukaa mun puolestani. En mä ole mitkään sotatuomari. Se mies pelkäs vaan ihan tarpeeksi. Sen yhden ryssän takia poraamaan ruveta.